jo iloita viime videossa ja viimeksi, että kaikki isommat neuleet on neulottu. Mutta nyt sitten eilen tajusin, että mun pitää kokonaan purkaa yksi työ. Nyt on aamu, perjantai aamu, joku 17. päivä. Oli pakko tulla virkistäytymään ja kokoamaan ajatuksia. Nyt mä oon virkistynyt. Mun idyllistä aamu-uintituokiota häiritsi vain se, että täällä joku leikkaa tommosella trimmerillä ruohoa ja kauhea moottorin värinä, mutta nyt uusilla aivoilla uusiin haasteisiin. Hei, mä oon Meiju. Tervetuloa katsomaan Meijun podcastia. Nyt ei ole kovinkaan montaa päivää kulunut siitä, kun mä nauhoitin edellisen jakson ja silloin oli tuulinen päivä, mä olin lasten kanssa retkellä ja aiheena oli tämä keidassaali, joka mulla on nyt kaulassa. Ja siinä samassa jaksossa mä taisin kertoa, että nyt alkaa kirjan tekostressi helpottaa, eli mulla on suurin osa mun noista niin kuin isommista neuleista on nyt tehtynä. Kaksi takkia pitää laittaa vielä testineulontaan tai paita ja takki. Sitten yhden huivin sain eilen testineulontaan ja sitten nyt mä neulon yhtä kirjaan tulevaa huivia. Yksi on mun sample knitterillä eli mallikappaleen neulojalla yksi huivi. Hän luo siihen silmukat varmaan ihan tässä lähipäivinä. Ja sitten on noi pipot, joihin on langat tuossa mun takana. Ne mä aion ottaa puikoille ensi viikolla ainakin toisen niistä. Mutta mä halusin nyt nauhoittaa tämän jakson sen takia, että mä halusin jotenkin muistiin tämän kirjan yhden kuprun, joka eskaloitui eilen. Tästä videosta ei tule nyt pitkä, mutta mä ajattelin, että mun täytyy saada tää sydämeltä, koska tää oli aikamoinen prosessi. Just kun mä ehdin viime videossa iloita siitä, että nyt on kaikki isoimmat neuleet tehty ja isoimmat neuleet, niin kuin suurin osa niistä isoista neuleista, eli takeista ja paidoista, on testineulonnassa ja enää muutama tulossa testineulontaan, kunhan mä saan niitä ohjeita vähän viimeisteltyä vielä, niin
Sitten eilen yhden paidan testaaja huomautti yhdestä kohdasta yhtä ohjetta. Ja sitten mä rupesin katsomaan sitä kuviota. Ja sitten mä tajusin, että ei, että siellä on aivan karsee virhe siinä koko hommassa. Ja mulla on siis paita valmis, se on poikkeuksellisesti semmoinen paita, jossa on jo kaksi hihaa jäljellä mun mallikappaleen neuloja. Tai kaksi hihaa valmiina mun mallikappaleen neuloja on sen neulonut. Suurin osa mun paidoista tällä hetkellä, niistä puuttuu toinen hiha, koska mun pitää niitä tässä kesän aikana neuloa. Niin ja mä oon jättänyt ne yksihaisiksi sen takia, että mä saan sen mallin niin kuin äkkiä testineulontaan, koska kun yksi hiha on neulottu, niin se hihan ohjeenkirjoitus pitäisi sujua sen kanssa ja testaajatkin näkee, että millainen hiha siitä on tulossa. Niin sen takia mulla on niin kuin kasa nyt yksihaisia paitoja. Ja takkeja, aika iso kasa. Osa niistä ihan ensimmäisistä mä oon tehnyt kyllä kaksi hihaa, mutta sitten totesin, että aikataulusyistä on nyt järkevämpi toimia niin, että teen yksihaisia tässä vaiheessa ja sitten neulon ne loput hihat sitten kesällä. Mutta siis tässä paidassa nyt poikkeuksellisesti oli kaksi hihaa, koska se oli mun mallikappaleen neulojen neuloma. Ja sitten mä rupesin eilen tarkistaa sitä ongelmaa siinä ohjeessa, mistä tämä yksi henkilö raportoi. Ja sitten mä tajusin, että ei himputti, että tämä koko mun niin kuin systeemi, mitä mä oon sen tehnyt, niin se on niin kuin pielessä. Ja mä tiedän, että ainakin kaksi osaa siitä oli tehnyt jo ihan kuin tähän hihojen erotukseen asti sen paidan. Ja mulla on siis kokonainen paita mä korjasin sitä ikään kuin sitä ohjetta jo kertaalleen sen mallikappaleen neuloja alkoi sitä neulomaan. Ja sit mä vaan siis olen ollut niin sokea, kun mä oon laittanut sen testineulontaan ja siinä vaiheessa, kun mä oon sen kaavion tehnyt, niin mä en ole niinku ollenkaan... mä oon ollut ihan sokea. Ja nyt välillä niinku, sit mä tänään ajattelin jo, että mä en voi enää luottaa itseeni tässä ajattelussa ollenkaan, kun mä korjasin yhtä virhettä, minkä yksi testaaja löysi yhdestä toisesta ohjeesta. Että mä nyt tarkistin sen kohdan varmaan 3 kertaa ja käytin siihen 3 tuntia, että se varmasti nyt menee oikein. Mutta siis sit mä eilen pohdin tätä ongelmaa ja mä olin ihan, että mitä mä nyt teen. Eli että se tarkoittaa, että mä en, tai aluksi mä niinku ilmoitin testineulojille, että nyt odottakaa 24 tuntia, että mä tarviin 24 tuntia nyt aikaa, että mä mietin, mitä mä teen tämän asian kanssa. Koska semmoista yksinkertaista niin kuin ratkaisua siihen, että mä vaan korjaisin sitä ohjetta, ei ollut, koska se paita oli jo kasteltu ja se on niin kuin ikään kuin pingotettu. Eli se tarkoittaa, että jos mä purkaisin sen paidan, niin mun täytyisi niin kuin purkaa koko paita, kastella ne langat uudestaan, että ne siljäisi, kuivata ne, kääriä ne vyyhteille, neuloa paita uudestaan. Mä varasin jo kriisipalaverin laineen ihmisten kanssa tai yhden ihmisen, jonka kanssa mä tätä teen. Tai joka on mun ikään kuin tukihenkilö siellä kustantajan puolella. Sit mä mietin, niin kuin mä voin tehdä sen purkamisen, mutta sitten mä ajattelin, että mä en rupea nyt purkamaan sitä, että mä niin kuin mietin tätä asiaa vielä. No, sitten mä lähdin viemään lasta hammaslääkäriin ja sitten siinä sitten juttelin vielä sitten puhelimessa siinä sen henkilön kanssa, joka on tehnyt sen mallikappaleen, että mitäs nyt tehdään, että tällainen tilanne. Se ei ollut hänen mukaansa millään tavalla, vaan siis täysin mun moka, että mä oon ollut aivan sokea siinä vaiheessa, kun mä oon sitä laittanut testineulontaankin, että siinä vaiheessa mun olisi pitänyt niin kuin vielä tarkistaa se
se systeemi oikein kunnolla. No, sitten mä ajattelin, sitten mä vein lapsen hammaslääkäriin ja sitten mä totesin, että kyllä mä haluan sen purkaa. Mua vahvisti tämä, kun mä keskustelin tämän mallikappale neulojan kanssa, niin vahvistui se ajatus, että purkuun menee. Mä haluan kuitenkin, että se on täydellinen siihen kirjaan ja niin kuin mua vaivaisi se liikaa, jos mä se laittaisin sen sellaisena siihen kirjaan. Mutta sitten mä ajattelin, että mä nukun nyt kuitenkin vielä yön yli, että mulla on tätä neulottavaa tässä muutenkin. Mä tein sillä tavalla, että mä korjasin sen ohjeen niille testaajille, eli testaajat pystyy nyt jatkamaan sen korjatun ohjeen kanssa, että ainoastaan vaan se niin kuin mun mallikappale on nyt pielessä. Tämä tarkoittaa siis sitä, että yön nukuttuani mä sitten otin yhteyttä näihin, jotka on tarjonnut ne langat tai sponsannut ne langat sitä kirjaa varten tähän malliin. Ja kerroin tilanteen ja he lupas lähettää mulle uudet langat, eli nyt ihanaa puolet siitä ikään kuin siitä taakasta, että mun pitäisi ruveta niinku purkamaan ja kastelemaan niitä lankoja tässä kiireessä muutenkin, niin se on niinku häipynyt ja säästän hermojani sen verran, että mä puran sen paidan sitten joskus, kun mulla on paremmin aikaa ja käytän ne langat johonkin toiseen projektiin, mikä ei tuu sitten kirjaan. Tässä vaiheessa mä odotan nyt ne uudet langat ja sitten mä otan sen lomaprojektiksi sen neuleen sitten meidän lomareissulle. Kun mä vähän ajattelin, että mä ottaisin niitä yksi asia neuleita lomareissulle, niin ehkä mä en nyt ala 8 yksihasta takkia raahaamaan ympäri Suomea, että parempi raahata yhtä villatakkia. Niin tää menee nyt ihan kivasti sen suhteen. Ja mulla oli vähän semmoinen, että mitä mä teen silloin sen niinku loman neulomisen ajan, että mulla oli vähän, että pitäisi siihen kuitenkin joku projekti keksiä, niin se on nyt sitten tämä. Periaatteessa onni onnettomuudessa nyt näin, mutta kaikkea voi tapahtua kyllä, kun kirjaa tekee. Et eilen mä olin ihan maani myynyt ja ajattelin, että tästä ei tule mitään. Mutta toisaalta kun ajattelee, niin kaikki on mennyt aika hyvin, että yhdet langat mä jouduin vaihtaa ja sainkin nekin myös uudet, koska se lanka oli niin tumma, minkä mä olin valinnut, että se ei, ja kun joudun kuvan perusteella valitsemaan sen langan, niin se ei toiminut sen neuloksen kanssa, mitä mä ajattelin, niin sen takia sitten sain uudet langat siihen ja siinä ei ollut sen suhteen mitään ongelmaa, niin tässäkin on nyt sillä tavalla onnellinen loppu tässä tarinassa, että mallista tulee kaunis nyt, kun vaan ohje on korjattu ja se menee niin kuin pitääkin. Mulla ei oikeastaan nyt muuta. Tästä tuli lyhyt video, lyhyt sepustus, mutta tilanne on se, että kaikkea voi sattua ja tapahtua ja sattuu ja tapahtuukin. Ja vielä on ihan valtavasti korjattavaa noissa tai stilisoitavaa noissa ohjeissa, että sellaista työtä toki tähän kuuluu, tämmöistä. Ei muuta tällä kertaa. Mä halusin tämän nyt kertoa teille ja laittaa muistiin itselleni, että kaikenlaista tapahtuu. Mä kävin aamulla uimassa Kuusijärvellä Vantaalla. Ajelin sinne, en oikein, olisiko tästä 15 kilsaa, ainakin yli 10 kilsaa tästä meiltä sinne. Kun pulahtaa viileän veteen, mä heitin talviturkki, niin mä en ole sitä vielä heittänyt tänä kesänä, niin jotenkin ajattelin, että tämä on nyt hyvä päätös. Ja kun se varmistui, että mä saan ne uudet langatkin, niin helpottaa huomattavasti. Kiitos, kun katsoit ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!